Siis raskainta oli olla siellä niin vitun kuuman sen salin perällä. Siis Katihan teki hirveen duunin. Nostetaan malja sille kanssa, mutta jumalauta kun se musa tuli luja, oli kuuma kuin helvetissä ja ei yhtään happea vaan ja odottaa ja odottaa. Sitten kun pääsi itse vetämään, niin oli ihan, että tämähän on kiva olla täällä saunassa. Mutta... Aika legendaarisia välispiikkejä. Yhtään en ollut suunnitellut kyllä, täytyy sanoa taas. No sen kyllä huomasi. Joo, Spede Pasaselle menee nyt nämä taas. This one is also hard to explain, but it's something like tube danger. You have a danger when you go to a tube. Yeah. Niin ja siis mun mielestä jos niinku soittaa tuollaista musaa, niin sit pitää speakers olla huumoria. On siinä musassakin, ettei mene vakavaa. But if somebody wants to dress like Santa Claus, he can put to have this mustache from the trees. And these are one of these things that we Finnish people make songs about. Mä kuulin tosi huonosti omaa ääni sinne lavalle, ettei ollut semmoista niinku joskus Suomessa, että kajahtaa. Meillä muulla oli kaikilla monitorisaundi oli niin kohdillaan, että lavasaundi. Varsinkin tuo Sami kiitteli, että se kävi monta kertaa sanoa vielä sille monitorimiksaan, että mulla ei ikinä ollut näin hyvä soundi tässä niin lavalla. Että nyt mä niinku, se oli brilliant. Täydellistä. Sitten oli mä tarvitsin tuo toinen kitaristi kokonaan monitorista pois. Aika se selvästi sanoo. Ja se oli silleen, että että ymmärsi kaiken. Silloin mitään. Varmaan Samit loppu viimeisetkin, niin kuin, mitä se kuuli, ja mun skitta tuli silleen varmaan silleen. Saako kysyä tässä näin? Minkä takia sä oot niin kova mun monitorissa? Kun musta tuntuu, että sit tulee niinku semmoista tilaa siihen soundiin, että jos on niinku kauempana se luja soundi. Et se 30 millisekunnin viive niin, siinä. Nimenomaan se kato leventää. Tosin tommonen aika lyhyt slappi, mutta kuitenkin. Joo, mutta sähän oot näitä rockabilly-miehiä. Näin on. Aina ollut. Aina tulen olemaan. Ei siis helvetin naasta oli vetää. Kiitos kaikille vielä kerran. Kiitos. Samoin. Kiitos. Sillä vaikka oli ihan vitun kauhea lavasoundi, mutta onneksi oli myös tuolla salin puolella ihan perseestä. Se on niinku vastas. Niin, nimenomaan. No ainakin mitä Rouva sanoi, niin ihan samat ongelmat oli sielläkin. Ja miksään just ei tiennyt, että kumpi on solisti. Niin, tai sit se käsitti toisaalta sen, että ride-kitar on niinku meidän raitti. Vai se niinkin päin ajatella? Eihän se nyt voi. Kyllähän jumalauta, että miksajan pitää kuulla. Ja nähdä, että tuolla liikkuu sormet tolle ja tuolla liikkuu tolle. Jos mä raatan tätä, sieltä kuuluu komppi kitaraa, niin eihän jumalauta voi sen jälkeen enää ajatella niin päin. Niin, mutta jos se lukee siinä lapussa. Niin nimenomaan, tässä sanotaan. Tässä sanotaan, että minä teen näin. Tompaaks mitään loppusanoja? Kiitti ja onnea. Pikku saa takki tyhjä, mutta muutama pissi. Aika hyvin tuli hiki kyllä. Tuli. 2 pulloa meni vettä eikä mitään. Joo. Mä oon kuin kirkossa. Kyllä. Tää itse asiassa on meikin kohtaa niin keikin kohtaa. Joo. Matka meni hyvin, mutta se oli aika pitkä tämä
oliko se nyt 10 tunnin matka sitten tänne päin. Tuonne päin päästiin, Kausveen meni 7 tuntia kai vissiin, että aika paljon pidempään meni tässä. Mutta mikäs tässä ollessa? Asiat tuntuvat luistuvan. Asiat luisuvat hallintaan, niin sanotaan. Kiitos ja näihin kuviin. Näin.